No sieltä jää pitkä punainen Henrille. Se on kyllä aika varma, että tähän hyökätään. Ja rohkeasti vaan mustan päälle. Hyvä pussitus ja musta. Siinä odottelee noutajaa. Punaiset mukavasti levällään. Eight. Nine. Ja nyt on musta pelattavissa tämän pussituksen punaisen jälkeen molempiin kulmapusseihin. Seventeen. Pallot kyllä todella hyvin siinä pinkin ja mustan välissä. Tämä on tällainen ammattimiehelle oikeastaan tällainen unelmatilanne. Hyvä mahdollisuus tehdä isoja väripalloja, arvokkaita. Ja vähän tulee sellainen tunne, että tässä nyt kyllä jauhetaan mustaa tasan tarkkaan niin kauan, kunnes ei millään pääse enää mustan päälle. Oi. Se meni muuten aivan reunasta tuo musta. Hetken näytti siltä, että saattaa jäädä sinne tärejämään. Thirty-three. Forty. Forty-one. Stephen Henry voitti ensimmäisellä kierroksella Joe Perrin 4-0. Steven Maguire taas voitti Gerard Greenin 4-2. 48. Ja mustilla on menty tähän asti. 49. Ja kun tuo sarja menee tuonne 6-70, niin silloin painellaan näitä mustia oikein huolella. 56. Seven. Vielä pari punaista ja mustaa, niin sitten saadaan 64. alkaa jännittämään tuota maksimi 147 oikein tosissaan. 65. Nyt on aika selvää, mitä yritetään. Siinä valkoinen hieman karkaa mustan päältä. Itse asiassa aika paljonkin, mutta suunnitelmat ovat selville. Sai pehmeällyä, niin siitä täydellinen osuma punaiseen. Kaksi vaihtoehtoa, punainen keskelle ja punainen kulmaan. Jos hän pelaa punaista kulmaa, niin siitä tulee pientä osumaa näihin tai tuohon ylempään punaiseen. 73. Nyt se on ihan varma, että yritetään maksimia.
80. 10 punaista, 10 mustaa. 81. 9, 147 hän on tehnyt. Vain yhdellä kaverilla on niitä enemmän. Ronnie O'Sullivanilla on niitä 10. 88. 89. Nyt on niin sanottu iso lyönti tulossa. Nyt pitää saada tuo valkoinen tuonne suurin piirtein pinkin linjalle. Juuri näin. Tuliko tarpeeksi pitkälle? Ilmeistä päätellen tuli. Ei tullutkaan. Pitää pelata tuota ylempää punaista. Sieltä pienellä sivukierteellä vallin kautta. No niin, nyt on jännät paikat. Näin. 100 jo plakkarissa. Ei. Nihkeäksi menee. Pakko pelata tätä ohkaista punaista oikeaan kulmapussiin. No, mennessään alakierteellä automaatti päälleveto. Sieltä sivuvallin kautta, kyllä. 105. Ja jos ajattelee, kenestä on kyse, niin yllättäen tämä on vasta Stephen Henryn 400 sarja koko kauden aikana. Olisi aika hienoa, jos hän räppäisi tuon maksimin siihen. Aivan täydellinen punaisen päällä. Hienoa. 112. Keltainen vihreä eivät ole pisteellään, mutta ei pitäisi tuottaa ongelmaa. No joo, ehkä hieman liian suorana mustan päällä. Juokse Poroseeni. Ja juokseehan se. No niin. 5 väripalloa enää jäljellä. Hienosta punaisesta alkoi tämä sarja. Aika erikoinen valinta. Ruskea keskelle. Se on pussissa. Jarruta. Ei, lyö pitkäksi. Lyö pitkäksi. No. Siellä viereisellä pöydällä peli on 7. Nyt katsellaan 147. On pakko pelata kulmaan päälle. Nyt on matkaa. Nyt on matkaa. Saa mennä. Se on siellä. Vielä on vaan hankala musta, mutta. Kyllä. Kaikkien aikojen snooker-pelaaja Stephen Henry, 7-kertainen maailmanmestari, tekee maksimisarjan 147. Huhhuh. Kaiken kaikkiaan siis 10 uransa aikana televisioituja maksimeita tehtynä. Huippuhieno juttu. Pidetään nyt tauko tähän väliin, sen jälkeen lisää huippusnooker.